Tällä videolla mä kerron erilaisista koettelemuksista, mitä mä oon Ghanassa ollessani kohdannut. Kun eihän tää mun kokemus täällä, niin ei tää ollut mitenkään yksiselitteisen auvoisa tai helppo. Ja mä nyt päätin kutsua näitä koettelemuksiksi sen takia, kun nämä on osa ehkä aika subjektiivisia. Silleen, että kun mä oon koko ikäni elänyt Suomessa ja mun standardit ikään kuin tulee sitten sieltä. Ja se on itse asiassa myös aika epäreilua verrata joidenkin muiden maiden ikään kuin elintasoa ja elämäntapaa siihen, mitä vaikka Suomessa on. Ensimmäinen näistä koettelemuksista on ollut vatsataudit. Eli mulla on 3 kertaa mennyt vatta aivan sekaisin täällä. Ekalla kerralla se meni ohitte ihan antibioottinapeilla. Tokalla kerralla mä kävin sitä ihan tiputuksessa asti sairaalassa. Ja 3. kerta meni sitten hampaita kiristelemällä ohitte. Se on varmaan siitä, kun täällä on niin erilainen toi bakteerikanta ja erilainen ruokavalio, niin se on sitten aikamoinen haaste ollut omalle ruoansulatukselle totutella siihen. Numero 2 on kakofonia. Tää ympäristö tää on aivan järjettömän metelinen ja mä oon välillä tuntenut, että meinaa järki lähteä ja tulee ihan semmonen kitsofreeninen olo, kun kaikenlaiset sekavat äänet vaan poukkoilee pään sisällä ja kun ei niitä ei pääse oikein pakoon minnekään. Kun nämä talojen seinät on välillä niin kuin paperia, kun täällä ei tarvita lämmityssyistä eristeitä niin kuin Suomessa. Eli ikkuna saattaa vähimmillään olla vaikka hyttysverkko, niin se nyt ei tunnetustikaan mitenkään erityisen hyvin pidä sitten meteliä loitolla. Ihan siis se meteli on laidasta laitaa. Liikenteestä tulee paljon melua, tööttäilyä, kaasuttelua, mitä ikinä. Sitten ihmisiä on paljon. Täällä siis sen, että Ghanan väkiluku on noin jo 5-kertaistunut 65 vuodessa, niin se näkyy aika monessa paikassa. Ihmisiä on ihan joka paikassa ja ne puhuu, ne huutaa, ne laulaa, joku sahaa jollain moottorisahalla. Siis tavallaan sitä ääntä lähtee ihan joka ikisestä asiasta. Sitten eläimiä on joka paikassa, että kukkoja, kanoja, koiria, vuohia. 3. koettelemus on Ghana Maybe Time. Eli se tulee siitä, kuten maan aikavyöhyke on GMT0, niin sit se on lyhennetty, että Ghana Maybe Time. Ja mä olin tästä konseptista tietoinen tänne tullessani. Mä ajattelin sillä, että joo, voi olla, että asiat tapahtuu vähän myöhässä tai silleen, että ei ole semmoista samanlaista kuin Suomessa, että sulla on joku minuutti aikataulu ja juokset jossain liikennevaloissa sen takia. Että mä ajattelin, että täältä ehkä semmonen puuttuu. Mutta kyllä sen todellinen laajuus on mulle tässä vasta hiljalleen valjennut. Eli asiat on myöhässä. Ne voi olla vartilla, tunnilla, 4 tunnilla myöhässä. Tai se voidaan siirtää hetken varoitusajalla huomiselle, ensi viikonlopulle, ensi viikolle. Tai sitten saataan perua kokonaan. Siis silleen, että se on välillä enemmän poikkeuksellista, että asiat menee edes alustavalla tavalla aikataulussa silleen, kun on sovittu. Ja se on stressaavaa ja se on myös vituttavaa. Mitään ei josta sopii hirveän hyvissä ajoin. Ja jos mä laitan vaikka tiistaina viesti johonkin ryhmään, että joo, tavataanko perjantaina, niin kukaan ei oikein sano mitään siihen. Ja sit perjantaina joku yhtäkkiä saa paniikin ja silleen, että hei, meidän pitää tavata tänne, että me saadaan tää tehtyä. Ja että tavataan puolen tunnin päästä. Ja sit mä oon silleen, että mä odotan mun ruokaa, en mä pysty tulemaan, sori, mä tuun myöhässä. Jos mä menen tuntiin myöhässä sinne paikalle, niin siellä ei ole ketään. Ja siis ihan aivan naurettavaa mun mielestä. Ja 4. koettelemus on paska-infra. Eli siis täällä on sähkökatkoja, vesikatkoja, netti on välillä aivan pimeänä, tiet on liian kapeita, ei ole jalkakäytäviä, ei ole kunnollista viemäröintiä välttämättä, roskaa on joka paikassa. Ihan näin muutamia mainitakseni.
sehän täällä liikenteessä näkyy, että se tie- ja liikenneinfra, niin se ei ole millään tapaa pysynyt kasvavien liikenne- ja väestömäärien perässä. Että se on jalankulkijalle välillä ihan tuskaa mennä tuolla kadulla, kun autoja on joka paikassa ja joutuu hyppimään niiden likaojien ylitte. Ja siellä menee siis teiden reunoilla menee semmoset, sanoisin, että 0,5 metristä metriin syvät semmoset likaojat. Niissä likaojissa on ihan kaikkea mahdollista. Siellä on kusta, siellä on paskaa, siellä on likavettä, siellä on roskia, siellä on kuolleita eläimiä. Muun muassa kissa ja rotan ainakin on nähnyt niissä ojissa. Ja muutenkin tietenkin kuolleita eläimiä on vähän milloin missäkin, että kuollut vuohi ja kuollut koirakin on, mutta ne on ollut tiellä sitten jäänyt vissiin auton alle. Ja 5. koettelemus, se on rutiinien puute. Mä luulen, että se on semmoinen vähän yleismaailmallisempi, minkä luultavasti kaikki vaihto-opiskelijat kohteesta riippumatta huomaa mennessään ulkomaille. Eli se, että kun mä tulin tänne, niin siinähän tietysti katkes ne tietyt tottumukset ja tavat, mitä mä oon Suomessa kehittänyt itselleni. Mutta täällä niin mä oon onnistunut luomaan itselleni vaan tosi rajallisen määrän uusia hyviä rutiineita. Eli kun rutiinithan perustuu siihen, että teet jonkun asian itsellesi niin helpoksi, että sä rupeat tekemään sitä matalalla kynnyksellä. Joku vaikka juoksulenkkeily. Sulla on lenkkarit valmiina eteisessä, sulla on jotain tiettyä hyviä reittejä, mitä sä juokset. Sä voit koska vaan suunnilleen tehdä se. Pistät lenkkarit jalkaan, lähdet juoksemaan ja sä et niinku mieti sitä. Mutta kun täällä, niin mä en oikein ole löytänyt sellaisia omia standardeja vastaavia liikuntapaikkoja ihan hirveästi, mitkä olisi niinku helposti saatavilla. Kun taas vertaa siihen, että kalja maksaa 70 senttiä tässä hostellin baarissa, niin se kaljan hakeminen on aika paljon ollut helpompaa kuin se, että lähtee vaikka urheilemaan. Ja 6. koettelemus on murskaavat elintasoerot. Mä en oo, ennen kuin mä tulin tänne Ghanaan, niin mä en oo vastaavanlaista köyhyyttä, mä en oo missään nähnyt. Ja se on ottanut ajoittain tosi koville. Että kun tuolla näkyy katukuvassa ihmisiä, mitkä aivan ilmiselvästi näkee nälkää. Ja sitten jos on jollain tavalla vaikka mieleltään sairaita ihmisiä, niin ei niistä välttämättä kukaan pidä huolta. Eli ne saattaa tuolla mennä alastomana ja likasena ja nälkiintyneenä pitkin poikin katuja ja joutomaita tuolla. Ja esimerkiksi yksi vähän niin kuin tutun tuttu, niin sillä on tiettyjä mielenterveyden haasteita silleen, että se on väkivaltainen toisinaan. Niin joskus kun oli ruvennut väkivaltaiseksi, niin sitten niin naapurimies oli vaan tullut apuun ja itse rakentanut sille käsiraudat semmoista metalliketjusta. Ja kerjäläisiä täällä katukuvassa näkyy aika paljon. Et erityisesti ulkomaalaisille, niin kuin vaikka minä, niin erityisesti heiltä tullaan kerjäämään sitten, kun tiedetään se, että ulkomailla silloin keskimäärin on enemmän rahaa kuin näillä paikallisilla. Mutta ne on kovia hetkiä, kun tulee jotain vaikka aika pieniä lapsia kerjäämään ja niistä näkee sen, että ne on aliravittuja. Mä oon nähnyt useamman kerran painajaistakin siitä, että jotkut semmoiset alle 5-vuotiaat lapset kerjää multa rahaa. Se painajainen tulee ehkä siitä, että se oma voimattomuus ikään kuin tuoda jotain pysyviä ratkaisuja siihen tilanteeseen, niin se on aika ilmiselvää. Mä oon nyt ollut täällä 3 kuukautta ja mulla on vielä noin 1 kuukausi jäljellä. Ja ehkä mä tässä vaiheessa tätä vaihtojaksoa tiivistäisin mun kokemuksen ja fiiliksen yhteen vertaukseen. Eli tää on vähän niin kuin semmonen paksu kirja, minkä lukeminen on tosi kehittävää, se on tosi hyödyllistä ja se on sitten niin kuin pitkällä tähtäimellä myöskin, niin kuin, että se antaa tosi paljon, se inspiroi, mutta en mä voi sanoa, että mä nauttisin jokaisen sivun lukemisesta erityisen paljon.